ei täällä hirveästi opasteita saa nähdä tulleeko. Ota vaikka joku arkki, niin teet samalla. Niin. Joo siis, tästä tee se kärki. Mitä sille tuolla tapahtuu? Onko se tuolla se paperivene? Tulehan juhlimaan, joo. Se mennään tästä siltoja. Tästä sillalta tietä, toista siltaa. Kaunista. Be free! Äiti voi auttaa. Ja aika paljon jumittaa tuohon sillan kohdille. En sano. Ei ole lähes salakoneeseen. Ja se kauniisti kukoistaa. Eikä voi sitä noita. Paljon varpaa. Lennätähän mä perseen. Perkele, koko kansalle nähti sen kuva. Hyvä, hän tuli nyt karsin. Saman toisen on tuo. Hyvä. Hei. Hei.